Tervetuloa Manilaan! Kaupunkiin, joka pursuaa jenkkihenkeä ja rankkaa sosioekonomista eriarvoisuutta. Tänään mä oon matkustanut kirjaimellisesti toiselle puolelle maailmaa testaakseni ruokaa, jota on huhuiltu maailman vaarallisimmaksi. Nopealla haulla netistä löytyy tusina artikkeleita ja tarinoita siitä, miten epähygienistä ja hengenvaarallista sen syöminen on. Tästä huolimatta ainoa missioni tänään on maistaa tätä paikallisten herkkua, joka tunnetaan paremmin nimellä Pag-Pag. Tota ei voi millään syödä, toi näyttää liian rankalta. Tekee sille, että se kehäs pohjalta. Mitä vittu? Pag-Pagia ei kuitenkaan löydy Manilasta ihan joka paikasta, sillä se on enimmäkseen vähäosaisten ruokaa. Tästä johdosta matkamme suuntaankin Manilan tunnetuimpaan slummiin, Happylandiin. Kello on tällä hetkellä 10.36 täällä Manilassa. Ja me odotetaan viestiä meidän paikalliset oppaat, että minne tulla tasan tarkalleen. Ja mun on pakko sanoa, ennen kuin mennään paikan päälle, niin mua jännittää tosi paljon. Mä en olisi ikin uskonut, että mä menen slummeihin. Mulla on tosi paljon ennakkoluja sen takia, koska slummit on tunnettu siitä, että ne voi olla tosi vaarallisia. Voi riippua ihmisistä, se voi riippua niiden saasteiden takia, voi riippua myös kaikista rakennuksista ja kaikista sähköjohdoista, mitä on slummien päällä. Mutta toivottavasti mun ennakkoluulot rikotaan videon loppuun mennessä. Mä uskon, että siellä on hyvä meininki. Mitä puhetta, nähdään kun me ollaan matkalla suoraan slummeihin. Viime vuosina Manilan slummeihin kohdistunut mediakiinnostus on saanut valtion työntekijät olemaan valppaina siitä, missä valossa niitä kuvataan. Kaikki julkaisut eivät nimittäin maalaa hirveän kunniakasta kuvaa kaupungista, joka toivoo saavansa sijoittajien kiinnostuksen heräämään. Tästä syystä meidän paikallisen oppaan saavuttua piti viettää melkein 5 tuntia takseissa ja valtion toimistoissa, jotta saataisiin kuvausluvat Happylandiin. Kaiken ton jälkeen kuitenkin tässä sitä oltiin Happylandin porteilla valmiina maistamaan Pag-Pagia. Me ollaan tällä hetkellä täällä slummeissa ja me etitään tätä pääpaikkaa, missä tehdään Pag-Pagia. Meidät neuvottiin mennä nyt tuonne ihan päätyy. Täällä on paljon junnuja, ne otti meidät niinku hyvin vastaan. What's your name, my friend? Neymar. Huh? Neymar. Your name is Neymar. You play football? Heti saavuttuamme slummiin saimme lämpimän vastaanoton paikallisilta lapsilta. Tää oli pieni shokki, koska hymyilevät lapset tämän kaltaisessa paikassa oli jotain, mitä mä en olisi koskaan odottanut. Ensisilmäyksellä oli selvää, että ympäristö, jossa he asuvat, on yksi masentavimmista, joita olen koskaan nähnyt. Tää on nyt tosi paha. Täällä alkoi sataa kesken kaiken. Ja mä oon täällä ihan släbäreissä. Hello! Tällä hetkellä me etsitään tätä Pag-Pagia ja me ei olla niinku löydetty vielä, mut katsotaan me löydetään. Hello my friends! Where can I find the Pag-Pag? Yeah. From there? I go there, go look there. Okay. Yllättävän iloisuuden ohella paikalliset olivat erittäin avuliaita, jonka johdosta ei kestänyt kauankaan ennen kuin löysimme Happylandin katujen kuuluisimman Pag-Pag-kokin ja hänen kojunsa. These are normally from the fast food, Okay. Jollibee, McDonald's. Oh, this the leftovers. so this leftovers from Jollibee. Yeah. Okay, where does she find the food from? Saan daw nakakuha? Jollibee? There's a truck Yeah. and they bring it in there, on that shelf. Oh, okay. So Jollibee, they throw the trash to one place and then people come pick it up there. Yes. But not only Jollibee though. Yeah, So different food, Yeah. different type of food. How much she charge for one One serving? one serving? Yeah, Magkano daw isang serving? 30 pesos. 30 pesos. Okay, 30 pesos. How often does she make this? Araw-araw ba yan? They make it every day. Every single day. And does it finish every single day? Naubos every day? Also, it finishes every single day. Okay, Oh, two cooking per day. 2 cooking per day. Yeah. Oh, okay. Valitettavasti tältä erää Pag-Pag oli jo kerätty ja valmistettu, joten kojun omistaja kutsui meidät vasta seuraavana aamuna katsomaan koko valmistusprosessia alusta lähtien. Mutta mitkä ihmeen jätteet ja mikä ihmeen Jollibee? Nämä molemmat ovat kysymyksiä, joiden vastaamiseksi meidän pitää matkustaa koko Filippiinien tunnetuimpaan pikaruokalaan, josta Pag-Pagin epävirallinen elinkaari saa alkunsa. Jollibee.
Toisin sanoen Filippiinien suurin pikaruokaketju, joka tunnetaan uppopaistetusta kanasta ja muun muassa spagetista. Länsimaiselle makupaletille tämän pikaruokalan tyyli tarjolla esimerkiksi paksua paistikastiketta riisin kanssa saattaa vaikuttaa erittäin oudolta. Mutta juuri tämä hyvin filippiiniläinen lähestymistapa pikaruokakulttuuriin on nostanut Jollibean ykkössijalle päihittäen jopa McDonald'sin. Jollibean filippiiniläiselle makupaletille räätälöidystä valikoimasta johtuen se on noussut kulttimaiseen asemaan kuluttajien keskuudessa. Monet filippiiniläiset assosioivat tärkeitä muistoja sen ruuan kanssa, sillä sitä syödään usein juhlien ja tärkeiden tapahtumien yhteydessä. Tällä hetkellä mun naama edessä on kaikki, mistä Jollibee on tunnettu. Tähän ateriaan sisältyy, minkä mä tilasin, pastaa, missä on jotain kananakkeja, tämmönen riisiburgeri, ja en tiedä mikä tää on. Ja totta kai kanaa. Köyhemmälle osapuolelle yhteiskuntaa Jollibee on kuitenkin vain haavemaailmaa, jonka herkkuihin heillä ei ole millään varaa. Vaikka keskivertoannos maksaakin vain noin 4 euroa, se on ihmisille, jotka elävät vain hitusen absoluuttisen köyhyysrajan yläpuolella. Aivan liian suuri summa pulitettavaksi. Tää kala näytti tosi kuivalta, mut tää on jotenkin sopivasti tulinen. Tää kyllä menee jatkoon. Kaikki tämä ei kuitenkaan tarkoita, etteikö Jollibeesta nauttiminen olisi mahdollista slummeissa. Pakpak nimittäin saa alkunsa mitä odottamattomimmasta paikasta, Jollibeen roskiksesta. Jokainen pala kanaa, jota me emme huoli, päätyy usean välikäden ja jäteauton kautta slummeihin, josta se kerätään Pakpakia varten. Suomessa ei ikin ajattelisi tälleen, että safkat, mitä sä oot syönyt, on päätymässä vielä ihmisille eteenpäin tai sitä kierrätettäisiin jollain tavalla. Joten mennään katsomaan, millainen tää koko prosessi on. Kello on nyt 2:30 ja me ollaan täällä slummeissa. Me saatiin kutsu eilen paikallisilta Pakpak-tekijöiltä, että me tullaan tänne seuraamaan niiden koko prosessia, kun ne tekee Pakpakia. Ja mä vähän jännittää tällä hetkellä, pakko sanoa, koska tää on tosi random aika. Me sovittiin näitten kanssa kello 2, me ollaan nyt tässä venottu puoli tuntia. Ja katsotaan, tuleeko täältä ikin ketään. Me saadaan tosi paljon silmiä. Me ollaan täällä keskiyöllä. En mä tiedä, jotenkin outo fiilis tästä. Tossa Venäjässä se mies edelliseltä päivältä huikkas meidät seuraamaan ja pitämään matalaa profiilia liikkuessamme. Koska ymmärtääkseni Pakpakin valmistus ja myyminen on hyvin pitkälti lain harmaata aluetta. Me ollaan nyt saavuttu tänne paikan päälle ja mä näen jengi niinku tekee täällä niinku oikeesti Pakpakia. Tossa on niinku kaikki kanat löytyy. Oh, is 50. This 50 pesos. The whole bag. The whole bag 50 pesos. Yeah. Okay. Like where does it like trash like how do they get this? Kuya, paano daw napapunta yan diyan? Nakakot nila to galing Jollibee. It's like the tricycle got it from Jollibee and then take it here. Okay. Yeah. Tätä paikkaa voisi sanoa Pakpakin syntymäpaikaksi. Täältä kaikki saa alkunsa. Töissä olevat nuoret erottelevat syömäkelpoiset ruoan tähteet muusta roskasta ennen kuin ne pääsevät mätänemään. Kilpailu tähteistä on kovaa. So how long does this process take? Like when they're doing this, like getting the good leftovers? Gano'ng katagal yan pagpilit? Hindi ka napipilit? Hindi na, binili ko na, babalik na ako doon. Lulutuin ko na. Hanggang ano lang yan sila, mga 5 o'clock, 4. Wala na, They tapos start na. from 4 o'clock? Tapos bibinta na nila. Okay. So, about time nag-aarap yun dito? Ha? Anong oras dumadating? Mga 1. So it arrives at like 1 a.m. and then they are done for like 4 a.m. 5 a.m. Oh, so they start at 5 p.m.
to 4? No, 1. From 1 1. a.m. Oh, 1 a.m. to 4 a.m. Yeah. Oh, okay. Yeah, it's pretty long time. Vaikka pakpakin valmistaminen ja myyminen on hyvin pitkälti kiellettyä, oli kiinnostavaa huomata, miten Jollibee muiden pikaruokaketjujen kanssa ei ollut tehnyt jätteiden hankkimisesta vaikeaa, vaan pikemminkin he antoivat ne eteenpäin ilman sen kummempia kysymyksiä. And how much they charge for one plate? Coming for survey. 30 pesos. 30 pesos. So it's 200 pesos, so it can generate like 200 pesos as well. Okay, so it can get like when they're selling the whole thing, Yeah. it generates them 200 pesos. Additional 200, so that's like 400 pesos. Okay. So 200 income for them. Okay, so they're making profit, 200 profit. Yeah. Okay. Laittaakseni tämän perspektiiviin, 200 pesua, jonka he tekevät voittoa jokaisesta kokkaussatsista, on noin 3 euroa ja 30 senttiä. Tämä tarkoittaa, että 2 kokkauserällä päivässä miehen 2-lapsinen perhe tulee toimeen 6 eurolla ja 60 sentillä. Verrattain Suomessa ravintola-alan minimipalkka per henkilö on noin 68 euroa päivässä. Do they see this as a health risk? Ano daw yung masasabi mo parang sa tingin mo ba? Pag, halimbawa, dali natin doon sa bahay. Pag dala doon sa bahay, hugasan. Pagkahugas, mag-iinit ako ng tubig. Bubusan ko. So like when they get it, they take it home and then they wash it. And then they put boiling water on it. Just to, clean it further. And then they cook it. Okay. And put flavors on it. Pesemisestä puheen ollen, kanat ostettuamme oli aika siirtyä keittiön puolelle pesemään ja valmistamaan niitä syömiskuntoon. Tässä vaiheessa mä haluan ottaa tauon ja tehdä selväksi, että jos sulla on heikko vatsa tai muuten oot ruuan ääressä, katso tää video mieluummin myöhemmin tai jätä katsomatta kokonaan. Tää on nimittäin heittämällä pahin osuus tähän mennessä. Teitä on varoitettu, joten jatketaan. Mä menin jotenkin sanattomaksi äsken, kun me oltiin tuolla paikan päällä. Tuli niin paljon ihmisiä lajittelemassa kaikkia muoveja, kanoi, niinku ihan hullu. Ja nyt me ollaan menossa suoraan ytimeen. Pesee, kokkaa ja käydään kattoo myyntiprosessi myös. Mä oon edelleen sillä fiiliksellä, että mä tuun maistaa tätä pakpakia, koska jos mä oon tullut tänne asti, kattoo tätä prosessia ja mä en maista, niin tää on ihan hukkareissu. Let's get it. Me ei vielä tässä vaiheessa tajuttu, mutta toi kanan putsaus itsessään tapahtuisi tämän miehen omassa keittiössä, jonne me suunnattiin seuraavaksi. Tälleen jälkeenpäin sanottuna, tää oli ehkä yksi elämäni karmivimmista kokemuksista ja todellakin laittanut ajattelemaan sitä, että onko pakpakin maistaminen sen arvoista. Siis me ollaan ihan täällä niinku ines. Mitä ihmettä? Miten ne on rakentanut kaiken tän tälleen? Siis mitä? Tossa on koira kato, täällä on ihmisiä. He said he's gonna wash it here. Oh, he's gonna wash it here? Like the water, they get it from someone. Oh, they They get don't the. really have the supply from the faucet. Oh, so where do they get the water from? Someone has a supply of water here. Hello. Hi. Oh, someone has a supply of water, so they bring them. Yes, and they buy the water. Oh, okay. Slummeissa ei lähes koskaan tasaisen sähköverkon ohella ole minkäänlaista juoksevaa vettä. Sillä ne on lähes poikkeuksetta rakennettu käyttämättömälle maalle täysin laittomasti. Kanan puhdistukseen käytetty vesi oli mitä todennäköisimmin hankittu suoraan Manilan vesijohtovedestä, joka ei missään nimessä ole juomakelpoista. Näiden meille jokapäiväisten etuoikeuksien puutteen ohella alueella ei myöskään ollut minkäänlaista internettiä, eivätkä puhelimemme saaneet kiinni edes lähintä verkkotornia. Tämä paikka todella on lähin mitä maanpäälliseen helvettiin voi päästä.
Elikkäs nyt tää puhistaa tällä hetkellä tätä kanaa ja se äsken se niinku filtteröi kaiken ylimääräisen pois, mitä tossa niinku vedessä on. Et tulee mahdollisimman priimaa kanaa. Et Se idea on se, että sä kaatoi ne kaikki sinne, että saa jokaisen pienimmän palan sitä kanaa talteen, koska se on niin, se keräs sen pussipohjalta. Ai se keräs ne vielä? Mä kelasin, että se tekee silleen, että se filtteröi ne pois. Mitä vittua? Epähygieenisyys tässä vaiheessa oli kuitenkin vielä aivan minimaalista verrattuna tulevaan. Ja totta kai. Ui. Aika kusni se koira. Vittu, toi oli lähellä. Tuolla katolla on koira tällä hetkellä. Ja se pissas ton katon läpi. Melkein osui kaikki kanaan. Ja melkein osui mun hiuksiin myös. Siis wow, täällä tippuu koiran pissaa katolta. Siis tää tunnelma täällä on oikeesti... Täällä on jotenkin tosi ahdasta. Täällä on tosi outo haju. Täällä niinku haisee kaasua, pissaa. Musta tuntuu, mä oon aika lailla nyt tottunut tähän, kun mä oon ollut täällä hetken. Mut eniten mä oon vähän huolissaan tästä rakennuksesta. Täällä on niinku... Tää voi vaan romahtaa ihan milloin vaan. Mua kiinnostaa, että tuleeko sade läpi täältä, kun sataa kaatamalla. Mahdollisesti tulee, mut tää on jotenkin ihan hullu. Tällä hetkellä mun yläpuolella on ihmisiä. Tuolla on niinku kokonainen kämppä. Mä näen tästä läpi, tää on niinku olohuone tuolla. Siis tää on niin hullu ajatella, että oikeesti jotkut ihmiset elää tälleen. Että jotenkin ihmisten elämä, arki on tämmöstä. Joka ikinen päivä, kun ne herää. It's for cleaning. It's cleaning? Oh. Tuon vatsan vääntävän kokemuksen jälkeen oli vihdoin tullut aika päästä seuraamaan, miten tätä vielä jätteeltä näyttävää sammiota päästäisiin ammentamaan syömäkelpoiseksi annokseksi. Paikalle saapuikin edellispäivänä tapaamamme nainen, miehen vaimo, joka on vastuussa tästä osuudesta pakpakin valmistuksessa. Kuulemma näin voi keittää tätä kanaa nyt sen takia, koska kaikki lihat tippuu kanasta pois ja jostain syystä ne haluaa kaikki luut mukaan näihin kanoihin. Et näille ei riitä vaan pienet kananpalat jostain syystä. Pakpakin valmistus on ennakkoluuloja vasten suhteellisen simppeliä. Slummeissa saatavilla olevat elintarvikkeet ovat nimittäin rajoitettuja. Pakpak saa ikonisen makunsa sen kastikkeesta, jonka pohja koostuu makeasta ketsupista. Muita ainesosia ovat soijakastike, chili ja sipuli, joiden tehtävänä olettaisin olevan hävittää mahdollisia pahoja sivumakuja. Elikkäs nyt mä pääsen kokkaan tätä pakpakia. Katsotaan mikä meininki. Chef Keina. Täällä kokataan paikallisille vähän pakpakia. Siis kuulemma tää on kylän parasta pakpakia. Tosi moni ihminen täällä on sanonut, että täältä löytyy parasta, kaikista parasta pakpakia koko tässä kylässä. Mä aloin nyt vähän miettiä asioita uusiksi. Mä en oo niin varma, että syöks mä tota. Katsotaan. Mä en tiedä. Toi kyllä tuoksuu hyvältä. Toi näyttää oikeesti semmoset, mitä mä voisin syödä. Rehellisesti tää näyttää paremmalta kuin moni kana Suomessa, koska toi on maustettu kunnolla. Toi näyttää tosi hyvältä. En mä tiedä. Mä menen vähän miettiä asioita uusiksi. Olette nyt nähneet ja kuulleet pakpakista paljon mun näkökulmasta, mutta mitä paikalliset oikeesti tuumaavat ruuasta? Odotellessani ympärillemme oli kerääntynyt lauma nuoria, joten päätin kysyä heidän mielipidettään herkusta. Do you guys eat pakpak? Yes. Yes, bro. Yummy. Yummy? Yum. Yummy. Where's the best pakpak? Here or somewhere else? Here. Best pakpak. Yes. Okay. You like the taste? Yeah. Yes. Can you eat? Can you eat? Maybe, I don't know. Maybe, I don't know. Should I eat? No eat. No eat? No. You say no? You say yes? Yes. Yes. Okay. I think about it. Jollibee. Jollibee. Yeah. Jollibee. Butas Jollibee. Yeah. Pagpaga na. Which one is better, Jollibee or pakpak? Jollibee. Jollibee? Yeah. What you say? Pakpak better.
Okei, jengi fiilaa täällä Pakpakissa, se on niinku niitten ykkönen. Paikallisten kokemukset ruuasta ovat siis erittäin positiivisia. Nyt on kuitenkin minun vuoroni antaa tuomioni, joten pitemmittä puheitta ruoka pöytään ja haarukkaa ääntä kohti. Siis mua prässätään tällä hetkellä, mä maistan. Mä en yleensä mene ryhmäpaineeseen, mutta tällä hetkellä mä harkitsen. Mä oon tullut tänne asti, se on jotenkin turhaa, jos mä en söis. Ja musta tuntuu, se on jotenkin arvostus näitä kohtaa ja respekti näitä kohtaa, jos mä maistaisin, mitä ne on tehnyt ja miten ne syö päivittäin. Niin, siltä kannalta mä voisin kyllä ehkä maistaa pienen kanapalan. Mulla tulee oksellusrefleksi nytte. Nyt lähtee testiin näitten Pakpak kautta mikä maku tässä on. Tastes good. It's nice. Yeah. I'm good. Yummy, yummy. This yummy, yummy. Better than Jollibee. Thank you very much, Gemma. I appreciate you. Thank you. Thank you very much. Päästiin näkemään koko prosessi. Saatiin vähän ruokaa messiin myös. Ja mitä mulla tuli mieleen, kun mä en todennäköisesti tuu syömään tätä loppuun, niin mä voisin antaa tän jollekin, kuka on täällä, kuka tarvii oikeasti ruokaa. On sanoin kuvaamaton etuoikeus päästä tällaisiin paikkoihin kuvaamaan, miten ihmisten arki on vastoinkäymisistä ja olosuhteista huolimatta toimivaa, sekä ajoittain varsin positiivista. Tällaiset kokemukset avartavat kenen tahansa maailmankuvaa aivan erilaisella tavalla. Sen takia tahdonkin jo tässä vaiheessa kiittää sinua, hyvä katsoja, sillä ilman just sun tukea mun kanavan matkassa mikään, mitä te näette ja tulette näkemään, ei olisi mahdollista. Mun ainoa vilpitön toivo on, että jokainen teistä nauttii tästä sisällöstä ja ehkä mahdollisesti oppii jotain, joka avartaa teidänkin käsitystä meidän lajimme monimuotoisuudesta. Mutta tarpeeksi pehmoilua, kuullaanpa Manila Keenanilta vielä vähän lisää. Pakko sanoa tälle jälkeenpäin, että tää oli tosi rankka kokemus päästä näkee ihan paikan päältä, miten jotkut ihmiset elää slummissa päivittäin. Nämä on tällaisia hyviä, herättäviä hetkiä, jotka laittaa sut miettii, että oikeesti me valitetaan ihan turhista asioista päivittäin. Ja mä toivon tämän videon teille opetus siitä, että oikeesti muistakaa arvostaa, mitä teillä on. Turha valittaa ihan pienistä asioista. Täällä on ihmisiä oikeesti, joilla on paljon isompia ongelmia. Täällä on ihmisiä, ketä syö roskiksesta otettua ruokaa. Tää oli tosi siistiä nähdä päivittäistä arkea slummeilta. Mä en olisi ikinä uskonut, mä lähden tällaiseen, mutta tän takia me eletään, että me koetaan uusia asioita, eiks niin? Ei mitään, hei. Nähdään seuraavan videon parissa.